Täällä Oulun Heinäpään hallissa pelattiin hetki sitten naisten Suomen kamppailu ONS vastaan Kuopion palloseura. Ja vieras joukkue Kuopion palloseura ei ottelusta voiton maalein 4-1. Ja minulla on heti pelin jälkeen haastateltavana KuPSin vastuunvalmentaja Olli-Pekka Ojala. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Millaisin ennakkotiedoin ja odotuksin Kuopion palloseura lähti tänään kohti Oulua? Joo, me tiedettiin, että on siihen täysin eri joukkue kuin viime kaudella. Vähän näistä viime sunnuntain peliä Myyraniin vastattiin sitten nuori jengi tulossa. Oikeastaan se vastustajasta ei sinänsä niin paljon kiinnitetty siihen huomioon tässä vaiheessa, koska info oli niin vähän, niin enemmän sen oman pelaamisen kautta. Et meillä on pari reenipeliä alla ja sen oman tekemisen kautta lähdettiin tänään niin kuin vahvasti liikkeelle. Kyllä. Kuinka pitkään teillä on tällä hetkellä ollut kasassa tämä ydinryhmä? Tuosta viimeisin pelaaja tuli niin kuin 1,5 viikkoa sitten. Et ulkomaalaisista suuri osa tuli kaksi tuli tammikuun alussa ja sitten moni on niin kuin viime kauden jäljiltä noista pelaajista. Et kyllä tässä niin kuin nyt kokonaisuudessa joukko on kasassa niin kuin 1,5 viikkoa täysin. Ja tämä oli tosiaan teille vuoden 2020 ensimmäinen virallinen ottelu. Kyllä. Kuinka tyytyväinen ottaman ottelun antiin? Tulokseen. Totta kai me tarkoitus mennä kapista jatkoon. Meille se on tärkeä kilpailu. Paljon hyviä juttuja, paljon infoa saatiin siitä, että mitä meidän pitää, niin kuin minkälaisia tilanteita pitää puolustusasioissa harjoitella. Sitä kautta, mitä käytiin taululla läpi, niin se näkyy sitten tuossa toisella jaksolla. Ja sen toisen jakson niin kuin rauhallisuuteen siihen, niin olen sitten tosi tyytyväinen. Et kyllä se paljon on niitä asioita, mitä me sitten pelistä halutaan. Hyvä. Ja KuPS on tosiaan sijoittunut viime vuonna naisten liigassa sijalle 5, niin mitkä ovat joukkueen ja valmennusjohdon tavoitteet tälle kaudelle? No virallisesti ei joukkueen kanssa ole vielä sitten puhuttu, mutta totta kai halutaan parantaa sitä viidettä sijaa. Ja meillä on saatu lisää valmennukseen resursseja, laatua ja samaa pelaajia, niin totta kai me halutaan sitä viidettä sijaa lähteä parantamaan. Ja tosiaan jos peilataan 12 kuukautta taaksepäin tammikuun 2019, niin missä KuPS menee tällä hetkellä siihen verrattuna? No viimeksi taidettiin olla täällä 6-0, otettiin pataan. Hirveästi ollaan edellä, siis kaikessa, että saatiin uusi halli ynnä muuta, niin pystytään harjoittelemaan hyvissä olosuhteissa ja paketti on aika hyvin kasassa, että me voidaan keskittyä tässä vaiheessa enemmän semmoisiin niin pelin pienempiin asioihin, niin kuin, että tiettyihin prässeihin, miten toimitaan tietyissä tilanteissa, kun viime vuonna tässä vaiheessa, niin me puhuttiin, että käytännössä, että miten prässätään, että niin kuin ihan tosi paljon edellä sitä viime vuotta. Ja tuossa tosiaan puhuitkin jo uudesta hallista, niin mitä kuuluu kuopiolaiselle ja savolaiselle naisjalkapallolle ja mimifutikselle vuonna 2020? No meidän osalta joo, tosi hyvää. Vähän huolissani on sitten totta kai siitä, mitä tapahtuu tuossa junioripuolella meidän takana, että siinä on lopettaneita pelaajia on vähän tullut. Mä toivon niin kuin tosi koko sydämestäni, että saataisiin se naisjalkapallolle kokonaan tyttöjalkapallolle KuPSin alle ja saataisiin semmoinen uusi noste, koska kumminkin puhutaan 2013 vuodesta vaikka, niin silloin meidän alueella oli 3 joukkuetta peitytty SM-sarjassa ja nyt meillä ei yhtään, niin se kertoo sitten vähän uloskin päin, että missä mennään, niin kyllä meidän tarvii sitä kokonaista saada niin kuin tosi paljon eteenpäin. Kiitoksia ja mitään muuta kuin tsemppiä ja onnea koko Kuopion naisjalkapallolle tulevalle kesälle. Kiitos paljon.